lähdimme tässä pitkästä aikaa ajelemaan Inkoosta tuonne pääkaupunkiseudulle päin töihin omalla autolla. Olen tässä viime aikoina käyttänyt enemmän julkista liikennettä. Olen kyllä asunut melkein 20 vuotta jo Inkoossa ja koko sen ajan päivittäin suhannut tätä matkaa jollain välineellä. Olen kulkenut omalla autolla, olen kulkenut bussilla, olen kulkenut junalla, olen kulkenut junalla ja bussilla ja junalla ja oikeastaan kaikella mitä tässä välissä on liikkunutkaan. Erityisesti tuossa joitain vuosia takaperin ennen koronaa kuljin paljon omalla autolla, koska siihen aikaan Inkoo-Helsinki kuukausilippu maksoi jotain 350 €. Tänään sä pystyt ostamaan Inkoo-Helsinki kuukausilipun 120 € ja se on melkoinen parannus noihin aikoihin. Niinpä mä käytän oikeastaan pelkästään julkista nykyään. Tää hintojen kehitys ja vuorojen saatavuus on hyvä esimerkki siitä, että kun kunnassa tehdään pitkäjänteisesti työtä jonkun asian eteen, niin kuin vaikka joukkoliikenteen kehittämisen, niin kuin Inkoon kunnassa on tehty, niin hyviä tuloksia saavutetaan aikaa ja palvelutaso paranee. No, menipä tänään töihin junalla tai bussilla tai autolla tai lentäen tai pyörällä, niin turvallista matkaa.